katkaisin sen. Mä en tiedä mikä mulla on, mutta mä en vaan tajua näitä puhelimen nappeja. Eikä anteeksi. No niin. Tässä on ainekin limutosa. No kivaa. Tässä on niitä. Niin tämä menee taas todella. Niin, minä. Nyt. No niin, minä leikittelen nyt vähän sen valoilla siksi vaan, koska minä feilasin tämän videon kokonaan. Minä varmastikin sain hyvää aikaan, mutta samalla pahaa, koska oh my god. Niinku tossa on niitä silmiä, aika paljon silmiä. Ja pirusti silmiä. Mutta niinku katsotaan sitten uudella hellulla, koska ekasta videosta, niitä on ehkä 3 videoa nyt. Ainakin 3 videoa, ehkä 4. Niin mä veikkaan, että minä en toivottavasti tule tekemään enempää stoppeja tälle videolle. Niin, katsotaan sitten kohta. Nyt tapahtuu teleporttaaminen toiseen paikkaan. Tossa oli pieni anteeksi pyytö. Ai mikä on niitty? Äiti! Ai joo, no niin. Tässä oli pieni anteeksi pyytö siitä, että minä olen alkanut tämän videon niin moneen osaan. Niin, anteeksi. Mä en halunnut pyytää jokaisella anteeksi, mutta mulla on pakko pyytää anteeksi. Ja mä unohdin sanoa, että mä murmuran. No, mä veikkaan, että hän tunnette siitä äänen, eli mä murmuran. Niin toivottavasti. Tajuitte, kun kanavalla täällä on. Niin. Tadaa! Tässä on. Tää on siis Viherpuiston kentällä. Tämmönen ihana tähti. Joo. Moikka! Ja tässä on kaikenlaista tuolla. Ja tähti. No niin. Tämän jälkeen saattaa. Niinku, minä ei voi luota mitään täällä. Koska mulla on aika vähän akkua. Ehkä tulee. Vieläkö sä videoit? Joo. Joo. Tää video oli tässä. Mä otan ainoasta hyvästä jutusta kuvan. Sitten tukitaan se ehkä meidän Pokemon-videolle. Okei, moikka!